Morjesta, mä olen Jesse Hongisto LK-medialta ja mä kerron teille tapahtumavideoista. Jos tapahtumanne ei taltioi videota, niin jätätte yhden tehokkaimmista työkaluista käyttämättä, joka teille on tarjolla. Tapahtumavideo toimii samaan aikaan kiitoksena kävijöille, että myös markkinointityökaluna. Video muistuttaa teidän kävijöitä siitä hyvästä fiiliksestä, minkä te tarjositte heille, ja samaan aikaan myös kertoo uusille katsojille, miksi teidän tapahtumaan pitäisi osallistua seuraavalla kerralla, kun se järjestetään. Video luokin usein suuremman tunnetilan kuin esimerkiksi kuva tai teksti. Tapahtumavideolla voidaan myös vaikuttaa siihen, millainen brändi halutaan luoda. Kun lähdette luomaan tällaista tapahtumavideota, niin siinä pitää ottaa huomioon, millainen on teidän tapahtuman luonne. Esimerkiksi paljon toimintaa sisällään pitäviltä festareilta voi luoda useammankin minuutin videon, joka jaksaa pitää katsojan mielenkiinnon. Yritysmessuilta taas, joilla ei ole niin paljon aktiviteetteja, saa usein parhaan tuloksen, kun videon pitää mahdollisimman lyhyenä, yleensä alle minuutin mittaisena. Videolla ei tarvitsekaan näkyä kaikki, mitä tapahtumanne pitää sisällään, vaan sen tärkein tehtävä on herättää mielenkiinto. Usein jos tapahtumasta halutaankin antaa laajempi kuva, on fiksumpaa luoda useampi lyhyt video kuin yksi pitkä, jota ihmiset eivät välttämättä jaksa katsoa alusta loppuun saakka. Videon tulee alkaa vahvasti. Pitäkää huoli siitä, että ensimmäiset 3 sekuntia vangitsevat katsojan huomion välittömästi. Tämä kannattaa pitää mielessään jo videota kuvatessa. Miettikää esimerkiksi Facebookin automaattinen toisto. Monilla on siis Facebookissa asetukset sillä tavalla, että videot alkavat pyöriä välittömästi, kun scrollaat niiden ohi. Tällä tavalla teillähän on täydellinen mahdollisuus saada myös sellaisten ihmisten huomio, jotka eivät muuten välttämättä edes klikkaisi sitä videota. Muistakaa myös, että automaattinen toisto alkaa ilman ääniä. Videon tulee olla siis myös visuaalisesti sellainen, että se vangitsee huomion. Myös maksullisessa mainonnassa lyhyt video on usein paras ratkaisu. Esimerkiksi YouTubessa videon tuleekin olla todella lyhyt, jotta se ei herätä ärtymystä, kun se istutetaan videon alkuun. YouTube onkin muuten erinomainen markkinointialusta, koska siellä pystyy todella tarkasti kohdentamaan, jotta teidän video näkyy juuri sellaisille ihmisille, jotka olisivat kiinnostuneita teidän tapahtumastanne. Musiikki on yksi tärkeimmistä asioista tapahtumavideoissa. Musiikki luo tunnelman, se rytmittää videon ja auttaa pitämään mielenkiinnon. Sanoisin, että musiikki on se pohja, minkä päälle koko loppuvideo rakennetaan. Ja jos pohja ei ole kunnossa, niin ei se koko rakennuskaan pysy pystyssä. Musiikin tulee sopia teidän tapahtumaanne sekä myös brändiin, jota haluatte kasvattaa. Siinä olisi hyvä olla nousuja ja laskuja, jolla saadaan luotua tunnelmaa ja rytmitettyä videota. Varatkaakin siis musiikin etsimiseen runsaasti aikaa ja olkaa myös valmiita investoimaan siihen hieman rahallisesti lisenssien muodossa. Se on nimittäin sen arvoista. Mitä enemmän videolla näkyy hymyileviä ihmisiä, sen parempi. Hymyilevät kasvot saavat myös katsojan hyvälle tuulelle. Tämä myös antaa tapahtumallenne luonnetta. Hymyt ja iloiset ihmiset viestivät katsojille, että tapahtumanne on käymisen arvoinen. Samalla saatte myös teidän kävijät myymään tapahtumanne puolestanne. Kuvatessa ihmisiä pitää tietenkin ottaa huomioon uudet GDPR-säädökset. Mutta näissä asioissa videon tuottaja on usein apuna. Kun luotte tapahtumallenne videon, niin luokaa se siten, että sitä voi myös käyttää tulevien tapahtumien markkinoinnissa. Tällöin saatte yhdellä investoinnilla pitkäaikaisen hyödyn. Tapahtuman videota voikin käyttää ympäri vuoden. Sitä voi jakaa yhteistyökumppaneille ja asiakkaille. Tiedän myös yrityksiä, jotka käyttävät sitä osana myyntisalkkuaan. Video kannattaa totta kai päivittää sitä mukaan, kun tapahtumannekin kasvaa, mutta se antaa joka tapauksessa aina pitkäkestoisen hyödyn. Yksi asiakkaistamme esimerkiksi haluaa luoda videon joka toisesta tapahtumasta. Tällöin tapahtuma ei ole ehtinyt liikaa muuttua, mutta videot pysyvät ajantasaisina. Kokemuksesta mä tiedän, että tapahtumaa järjestäessä on niin monta rautaa tulessa, että ajatuskin siitä, että joku organisaattoreista joutuisi kantamaan vielä kameraa mukana ja editoimaan, voi tuntua ylitsepääsemättömältä. Ja joissain tapauksissa se onkin sitä. Tällaisessa tilanteessa se kannattaa vaan ulkoistaa. Mekin ollaan toteutettu useille yrityksille näitä tapahtumavideoita, niitä on aina hauska kuvata, ja ehdottomasti, jos teillä on tapahtuma, josta te haluatte kuvata videon, mutta teidän omat resurssit ei siihen riitä, niin pistäkää meille viestiä. Tehdään yhteistyötä. Mä olen Jesse Hongisto LK-medialta, ja
Kiitos, että katsoit tämän video. Se on moro!